moikka ja tervetuloa uuden Safkaa-jakson pariin. Eli tänään tehdään ruokaa useammalle päivälle. Me nimittäin meal prepataan Tommin kanssa aika usein ja halutaan nyt tänään näyttää meidän meal prep-rutiini. Eli me tosiaan Tommin kanssa tehdään kotona töitä, joten me syödään myös lounas kotona. Mikä tarkoittaa sitä, että jos me syödään myös sitten päivällinen kotona, ettei syödä sitä ulkona tai tilata mistään, niin silloin me syödään esimerkiksi maanantai-perjantai välillä 10 ateriaa, mikä tarkoittaa sitä, että meillä menee aika paljon aikaa ruoanlaittoon, jos me tehdään joka päivä ruoka. Joten me ollaan tehty sitten Tommin kanssa silleen, että me ollaan jaettu tätä viikkoa niin, että me tehdään yleensä aina sunnuntaina niin kuin tavallaan alkuviikoksi kaikki ruuat, eli maanantai-torstai välille, ja sitten viikonlopun ruuat on erikseen. Ja tästä näytti nyt ruoka-aineksia. Me tehdään tänään 3 eri ateriaa, minkä olisi niinku tarkoitus olla määrällisesti niin iso, että se riittää vähintään 6 syöntikerralle. Ja sitten torstaille me ollaan varauduttu siihen, että syödään leftovereita. ja jos niistä ei riittäisi 2 aterialle, niin sitten lounaaksi tilataan ruokaa kotiin. Mutta yleensä niistä on kuitenkin niistä leftovereista riittänyt sen verran, että me saadaan raavittua vielä 2 ateriaan sitten, kun me yhdistetään niitä. Ja meal preppaus tosiaan tarkoittaa sanana siis sitä, että tehdään ruokaa ennakkoon useammalle päivälle tai tehdään ruokaa niinku aterioiden, joita on tämmösiä niinku eri osasia valmiiksi. Eli joku saattaa esimerkiksi tehdä vaikka kasvikset valmiiksi, mutta sitten paistaa lihan sinä päivänä. Että ei tarvitse tehdä niinku ihan kaikkia niinku niitä vaiheita, mitä se ruoka vaatii. Mutta me tehdään tänään nyt nämä koko ruuat valmiiksi ja niitä sitten vaan yhdistellään ateriaksi sitten syöntipäivänä. Eli me tehdään tosiaan 3 erilaista ruokaa, joista yksi on härkismakaronilaatikko, sitten yksi on pekonipasta. Me ei äsken unohtu ottaa nämä makaronit tähän, mutta siis pekonipastaan tulee ne putkipastoja. Sitten me tehdään kanaa ja riisiä ja sitten erilaisia kasviksia, pilkotaan salaattiaineksia ja ajatuksena siinä on niinku se, että on tavallaan niinku se varsinainen ruoka, mihin tulee osa niistä ruuista, tulee näitä vihanneksia kanssa sekaan jo, mutta myös silleen, että niitä pystyy ottaa sitten erillisestä astiasta sen ruoan kylkeen. Ja se on ehkä kaikkein helpointa. Ja sitten kun tekee näitä kasviksia etukäteen, niin kynnys niiden syömiseen on paljon pienempi, koska ei halua, että ne menee hävikkiin, niin sitten niitä tulee myös syötyä vähän enemmän ja monipuolisemmin. Ja ennen kuin ruvetaan kokkaan, mä näytän myös meidän astioita. Eli meillä on tällaisia erilaisia lasisia säilytysastioita. Meidän kaikki säilytysastiat ei ole tässä, mutta tässä on niinku tavallaan nämä eri koot. Ja oikeastaan tää on niinku mun lempparein. Tässä on siis tämmöiset lokerikot, eli 4 erillistä lokeroa. Tää on lasinen, mä ostin tämän Tokmannilta ja näitä oli 2, mutta se toinen meni rikki. Enkä mä onnistunut löytää näitä enää mistään, en edes sieltä Tokmannilta. Mikä on tosi harmi, koska tää on siis ihan täydellinen noitten niinku kurkkujen ja tomaattien ja paprikan ja tällaisten niinku erotteluun, että tavallaan ne eri niinku vihannesten mehut ei mene keskenään sekaisin, niin ne pysyy paljon paremmin hyvänä sitten. Ja sitten meillä on tällaisia eri kokoisia lasia, mihin tulee sitten eri juttuja ja eri ruokia, mutta me näytetään sitten myöhemmin, että miten me jaotellaan nuo ruoat näihin. Valmis ruoka säilyy jääkaapissa hyvin suljetussa astiassa ja hyvin jäähdytettynä semmoinen 2-4 päivää. Mä laitan tuonne alas linkin, mistä te voitte käydä tsekkaamassa omien ruokien tämmöisiä säilyvyysaikoja, mitä te teette. Elikkä mä en osaa siihen sanoa, että mikä on se oikein, joten kannattaa itse käydä tutustumassa ohjeisiin. Eli me tehdään nämä kaikki ruuat niin kuin yhtä aikaa. Ja ihan ensimmäisenä me laitetaan uuniin kanat ja keitetään nämä makaronit, jonka jälkeen keitetään sitten riisi. Ja sillä aikaa, kun nuo ensimmäiset setit on uunissa ja keittymässä, niin me Tommin kanssa sitten pilkotaan näitä kasviksia ja vihanneksia. No niin, nyt meillä on niin kuin tässä kaikki nämä kasvikset ja vihannekset. Ja ihan ensimmäisenä mä leikkaan nämä salaatit, koska nämä on niin helppoja. Siis mä leikkaan nämä vaan 2 osaan ja laitan sitten ne astiaan. Usein me tehdään tää silloin, kun lapset on kotona. Eli he pyörii tässä ja käy hakemassa vähän kaikki tällaisia niin kuin maistiaisia. Mutta nyt me saadaan tehdä tää rauhassa, mikä on ihanaa. Mm. Meillä menee ehkä yleensä semmonen noin tunti, kun me tehdään nämä ruuat. Ehkä semmonen arvio. Toki siihen lisätään se aika, mitä ruuat saattaa olla uunissa tai kattilassa tai muuta, mutta semmonen aktiivinen valmistusaika, niin se ei ole tuntia pidempi. No
tuota lehtikaalia jäi vähän yli, niin mä laitoin sitten tällaiseen yhteen pussiin ne, niin ne loput lehtikaalit menee sitten smoothien sekaan. Mut mulla on tällaisia pakkasessa, niin saa sitten nopeasti tehtyä smoothieita, kun kaikki ainekset on valmiina, eikä niitäkään tarvitse pilkkoa sitten siinä hetkessä. Lisää vaan sitten niin kuin maidon tai jogurtin tai mikä ikinä onkaan se neste. Ja täällä esimerkiksi on mustikoita, banaania, nyt tuota lehtikaalia ja päärynän palasia. Ja ainakin itsellä niin kuin hedelmät on kaikkein helpoin arjen keskellä syödä tällaisen smoothien kautta. Talvella onkin helppo meal preppaa, koska nämä ruuat saa niin helposti jäähdytettyä. Eli nämä voi tuoda vaan tähän parvekkeelle ja pakkanen hoitaa hommansa ja jäähdyttää nämä ruuat ja kaappii sopiviksi. Noin, mietitään nämä nyt tähän ja mennään jatkamaan. Eli nyt nämä kasvikset, mitkä menee uuniin, niin on tässä ja tässä. Tuolla on vielä vähän sipulia, mitkä mä laitan noiden parsakaalin ja kukkakaalin kanssa. Mutta ennen kuin laitetaan nämä uuniin, niin mä ripottelen näiden päälle vähän öljyä ja mausteita. Noin, siellä on öljy ja mausteet ja sitten saman operaation teen myös näille, sitten kun nämä tulee uunista. Ja laitan ihan saman setin, eli oliiviöljyä, sitten tällaista maustesekoitusta, pippuria, vähän vielä valkosipulijauhetta. Ai vitsit, näistä tulee hyviä. Täällä alkaa olla nämä valmiita, mitkä voisi laittaa jääkaappiin, mutta ne ottaa siinä, että päästään kuvaan nämä kaikki vielä teille. Ne ei mene miksikään siinä. Ja täällä meillä on tämmöinen niin kuin bioämpäri periaatteessa. Eli kun me meal prepataan, niin tulee tosi paljon biojätettä niin kuin yhdellä kertaa, niin mä oon tykännyt sitten viedä ne suoraan tonne roskiin. Niin mä laitan ne tällaiseen ämpäriin. Ja täällä meillä on sitten nämä ottamassa, että pääsee tonne pannulle ja vuokaan. Eli mä rupean kohta kokoon sitä härkismakrolaatikkoa ja tomme rupeaa tekemään sitä pekonipastaa. Tommi rupeaa nyt tekemään pekonipastaa. Ja tässä on mausteita, mitä hän on valinnut siihen. Eli onko tämä lihaliemikuut? Kasvisliemikuut. Onko se lihaliemikuut? Ja pippuria. Ja sitten tähän tulee kermaa. Tuliko tämä nyt? Tämä ei tule tehdä. Tämä tulee tähän. Jos tulee sinne. Siellä odottaa ainekset tuohon härkismakaronilaatikkoon. Yleensä me kootaan nämä niinku yhtä aikaa. Eli mä teen niinku tavallaan toista ruokaa ja Tommi toista. Mutta nyt kun me kuvataan tätä videoa, niin jonkun pitäisi kuvaakin. Ja sitten tähän tulee herneitä. Niin tehdään tämä nyt niin sanotusti pidemmän kaavan kautta, eli toinen on toimeton sillä aikaa, kun toinen tekee ruokaa. Niin, mut hei, joo, me laitetaan myös näiden ruokien reseptit tuonne videon alle, eli jos haluat tehdä näitä itsekin, niin sieltä löytyy. Noin, eli ensimmäisenä pannulle mennään pekonin. Pitää sekoittaa tämä kastike ja pasta tuolla kattilassa, mutta tehkää te ihmeessä kotona sitten pannulla, jos teillä on tarpeeksi iso pannu. Meille ei nyt ollut. Me laitetaan tämä pasta kahteen eri säilytysastiaan, niin meidän ei tarvitsisi lämmittää kuin yksi astia per ateria. Ja tosiaan jos miettii, että ruoka riittäisi ainakin niin kuin 3 päiväksi, ellei jopa 4 päiväksi, niitä aterioita olisi sitten maksimissaan 8. Ja 4 aterialla syödään vain minä ja Tommi. Ja 4 aterialla sitten meidän mukana on meidän lapset syömässä, eli 3-vuotias ja 6-vuotias. Eli me ollaan niin kuin siihen suhteutettu tämä ruoan määrä, niin kaikkien kannattaa miettiä sen oman meal preppauksen kohdalla, että paljon oma ruokaryhmä tarvii sitä ruokaa ja kuinka monta syöjää on ja miten paljon kukin sitten syö aina kerralla. Eli nämä meidän tekemät annoskoot ei välttämättä niin kuin matchaa siihen, mikä teidän perheessä on se ruoan tarpeen määrä, niin se kannattaa itse sitten laskea. Nyt me ruvetaan tekemään tämä herkismakaronilaatikkoa. Mä tosiaan silppusin näitä niin kuin aineksia siihen. Ja nyt mä silppuun siihen pikkasen vielä basilikanlehtiä sekaan. Ja sitten mä sekoitan nämä kaikki tämän härkiksen kanssa ja makaronin kanssa. Ja meillä tosiaan on tämmöinen kilon pussi makaronia, mutta sitä ei tarvitse tähän kuin 400 grammaa. Ainakin tähän meidän juttuun. Katsotaan, että laitetaanko enemmän, mutta ainakin niin kuin ohjeen mukaan. Joten meillä jää tosi hyvin makaronia sitten muihin ruokiin myöhemmin. Makaronihan säilyy hyvin, niin se on ihan jees. No niin, nyt on kaikki
kaikki ruuat valmiita. Eli tässä on nyt jäähdytettynä kaikki paitsi toi härkismakaronin laatikko, joka tuli just uunista, mutta laitettiin se kuitenkin tuohon vuokaan jo. Eli tosiaan tässä on nyt niitä niinku pääruokia. Eli siinä on se härkismakaronin laatikko, riisiä, kanaa, sit pastaa. Ja se, että miten me saadaan nämä ruuat riittämään sit useille eri päivälle, on sitten näiden ansiota. Eli tästä otetaan sitten lisukkeita näiden ruokien viereen. Ja meillä ei ollut enää näitä pienempiä lasiastioita. Me jouduttiin laittamaan nämä kukka- ja parsakaalit ja sipulit tämmöiseen isoastiaan, mutta ehkä me sitten siirretään ne vähän pienempään myöhemmin. Ja täällä on tosiaan salaattia, tomaattia, kurkkuu. Tuolla on uunissa ollutta porkkanaa, paprikaa ja bataattia. Sitten on paprikaa, mikä ei ole ollut uunissa. Lapset rakastaa sitä, niin tätä saa sitten laitettua niin kuin tuohon ruoankaveriksi. Ja sitten Tommi paistui pannulla vielä vähän lisää herneitä ja sitten cashew-pähkinöitä. Kevätsipuli jäi yli, niin mä laitoin niitä tänne pussiin. Tätä voisi ripotella esimerkiksi vaikka, jos koko näistä salaatin, niin sitten siihen sekaa. Ja porkkanoita jäi myös vähän yli, niin nämä on sitten hyvä napostella vaikka välipalaksi joku päivä. Eli tämmöinen määrä ruokaa saatiin valmistettua tänään. Ja näistä riittää meille syötävää sitten useammalle päivälle. Ja tämä helpottaa meidän arkea aika reippaastikin. Koska sen sijaan, että me oltaisiin tehty vaikka vaan niin kuin tämä kanariisi ja ehkä salaatti siihen kylkeen. Niin sen sijaan ollaankin tehty sitten tämmöinen satsi ruokaa. Ja päästään monena päivänä helpommalla. Eli siellä oli meidän meal prep rutiini. Kerro kommenteissa, mitä tykkäsit videoista ja olisiko hauska nähdä toinenkin video tästä samasta aiheesta, eli kun tehdään näitä, mutta tietenkin sitten eri ruokia. Se, että on kaksi pientä lasta, niin tämä on arjessa aika iso apu, että jaksaa nähdä vaivaa sen 1–1.5 tunnin ajan kerran viikossa, niin saa tosi monelle päivälle sitten paljon enemmän aikaa, kun ei tarvitse mitään muuta kuin lämmittää nuo ruuat ja kokoa niin kuin yhteen. Ja tämä on silleen kiva kanssa, että tätä voi tehdä myös lasten kanssa. Eli me ollaan monesti otettu lapset mukaan tähän ja he on sanonut tehdä niin kuin heidän ikätasolle sopivasti sitten tätä preppausta meidän kanssa. Eli se voi olla myös tapa olla yhdessä sitten perheenä. Tai joskus mä oon tehnyt niin, että mä oon kuunnellut äänikirjaa ja tehnyt on kokonaan yksi ja sekin on ihan rentouttavaa. Että mä tykkään yleensä tehdä samalla jotain, kun mä kuuntelen äänikirjaa. Mutta mä laitan tähän aiheeseen liittyen linkkejä tuonne videon alle, niin käy ihmeessä tsekkailemaan sieltä lisää, jos tämä kiinnostaa sua, että mitä tämä ylipäätään on ja noista ruoan säilytysajoista ja muusta, niin mä laitan linkkejä tuonne alle. Ja tosiaan vielä noista lasiastioista varmaan tulee kysymyksiä, että mistä ne on. Eli meillä on hommattu niitä Ikeasta, Tokmannilta ja Clas Ohlsonilta. Eli noista kaikista paikoista löytyy tuommoisia lasisia säilytysastioita. Ja varmasti monesta muustakin, mutta noin meidän astiat on näistä kolmesta eri kaupasta. Mut jees, me nähdään taas seuraavalla videolla. Moi moi! Piilotin lehtikaalia makaronilaatikon sekaan, mutta lapset ne sieltä huomasi. Ja Tomas on niin tiukkana siitä, että hän ei sitä meinaa syödä, joten hän sieltä sen poimii sitten pois. Mutta... En mäkin. Etkä poimi.